Mormaan kaikille Soville täällä ja me kuvataan live-kompia mun Sovien kanssa. Onko pakko? Village bad player. Long three long. Go A or by short. Dinked A side. One A side. A bit one. Tuli pikkasen kovaa päähän kyllä. Ammuks sä jotain päähän vai? Nää ei. Meidän panda ei opapa edes tosta. No oho. Green, where are you, dude? Ei. Noniin. Hienosti. Panda next time buy armor in this round. That's my professional tip. I mean opapa. Force by. No, don't force, just... Oh my god, why? Ha, eikö ollut hyvät soukki? Oli kyllä hyvä, hyvä joker. Ihan viskattavissa. Tykkäsin siitä. Tybi. Joo, ei. Tulee 5 kovaa. Short. Uske. Joo. No. Älä nyt bloki! Airway estes. One box. 1 HP short. Low HP short. Ei please, mulla olisi pitänyt pistää laittaa betsit tänne tulille, mutta kun... Tuolla pelattu mitä CS. Se on kaiken kulos. City. Kuvakohan tää ees? Kuva. To middle. Then help, are you fucking kidding me? En. Voiko jompikumpi teistä laittaa ovenkin? En. Kattoko ne professional counterista rakentellaan. Ville on saanut 2 fragia, milloin? Milloin viimeksi? Ekalla runilla ja äskeisellä runilla. Eiku, joo. Aika kova. Ville me haastaa lonnille, mä dekoin granaattaa. Joo. Oho, pistetään. Varo tulee. 2 siellä. Toinen ovi. Olispa nähnyt mikä spray control tuossa äsken. Näetkö mikä spray taas transfer? One short. Kato. Näytäpä. Jotain hienoa YouTubelle. Oh, please. Nyt on valois. Sitten puhveli. One shit. Puhveli. Mä ois Nätti vittu spray. ei side. Mä asuin sen 3 kertaa, että valitin. Aha. Jos tää saatan, niin tää kova. Mä oon yhden molempi myös 50 myös 7. Last short B full HP. You got this. Eko fragit. Ei, mitä teet? Ei tää voi enää voittaa tätä. Voi, kato, kun se ampuu semmosen... No ampuu päin kyllä joo. Eikö se planttikin ihan hirveän huono? Ei. Joo, se saa sen tästä. No eikä saa. Saa se. No ei saa! Siis mä tarkoitin, että se saa sen defuuttua. Mä dykin joku lang. Tästä äsken. Missi osteta? Vissiin. No mä oon. Me ei vaan sanoa. Aika niille rahaa. Nice. Siis meikä valottaa, niin just silloin tulee päähin tuolta onkin. Tää on hauska peli taas. Joho. Niin meillä tämmönen Oliks sulla AK? No oli. No jaa, mä en saanut sitä siitä. Voi bliet.
Millet pisti päihin. Ammuko mä ommaa? City. Ammut. Get 10 health. Aha. One city, one city. Mä lähden kuoleen alplis. Mä One mid, one huijan mid. tän. Top mid. Top mid. Hyvä molo oli. Thanks. Sinä bossi sinun maassa. Voi tulla ihan mistä vaan tämmönen omaa Joo, mä tiedän. long. Älä kuole omaan B-llä. Vika CT vika. Oh, bliet. Kato tää. Tärkeä. Kova. Oli kyllä ihan monsteri. Oli niin hyvä hyppy, että heitä meille boss. En heitä. Häh? Se on mun. No heitä ainakin jotain pyssy. Et sinä sinne kestä. Anna nyt se Aako. Anna Aako. Anna Aako. Oho, never lucky. Yritti vielä. Enkä koettanut. En varmaan koettanut. Mä voin hakea eco-fragit longille. Good look this. Ne kaikki on alla. Olisiko sanonut Kaikki on alla. All A. long Go tree? B. Tree long. All A, guys. Blue, go B. There are three guys long, so maybe go B. Täällä ei pitäis olla ketään täällä B:llä. No ei pitäis. Mutta... Nää omat ne haasta sille longille, vaikka mä oon kuollut sen Voi kolme kertaa. retardit. One city. Two city. Oi kun missas aika kritikal satiin. Milloin sä pissu tuot pistooli? Ei. Tän siinä on mulla klokki. Puskesit läpi ja sitten molskari. Noniin. Rise. Oi. Oi tärkeä. Blue what the fuck. Niinpä. Oki. Tor. Ei muuta. Sor. Sor. No niin. AVP meidät aina. Joo. Vedit 3 metriä ohi siitä viulta. Ei oo huono pysy. Kato, mä piikkaan Dessulla midi. Kato nyt. Nyt tulee päihin. Kato NYT. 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 Nyt oli aika puun. Meikä hypyt täällä tunnelissa. Loli juu. Puun better. Haastaa midi 2 kaveri. Joo. Meni B, mennä A. Mikä nakkaa. Mä en tiedä mikä toi smoke oli, mutta se oli No hyvä. tosi tärkeä oli. Ai flash! Oh, bliet. No mitä te teette siellä? Temppi. No ei nyt mä kuolen! En kuollutkaan. Se oli vörtti, naatti. City and site. Voi bliet. Oi! Mistä? Mid. Behind doors. Left side. Nice brief. Nice pre-fire, yes. Tosun. Minus Väyri. 68 with 3. No mä saan assistia. Tärkeä. Let's go A by long. Mä luulin, että me oltiin johoilla, mutta me ollaan niinku häviöllä, joo. Stop forcing it around. What the fuck? Mistä ostat? En mä tiedä. Guys, we need help. Heart. Oi. Go down. It's ya boy. Anna maali Three here. one. Box, box. Box. Box box. Minus 70 with 2. Mä en oikein nyt osu näillä pyssyillä. Mastimahangissa Dessun. Ripperinjous. No niin, hienosti. Onks tää nyt niinku osta? On. On. No. Mä ois pyytänyt multa tätä Dessua, ois saanut vähän enemmän kamaa.
Sinne meni mun AK-rahat, kun ostin vangossa Desen. Tuon smoke ja... No voi bliet. 1-60. Älä muuta viseeriä. Älä muuta viseeriä. Älä muuta viseeriä. Nice bomberas. Älä muut sano. Fucking Silvers. Miksi te miten tää pystyy prefireaan tuommoista kulmaa? En mä tiedä. Gas. Rise. 1 tonelle. Vähän myöhäinen info. Vähän niinku väärin kirjoitettu. I check. Niin se. Hienosti osaa kirjoittaa. Onko tää nyt niinku osto? On. Ei. Ville. Meni jo. No mitä to... Mä sanoin ei, niin rahat vaan kuuluu pankkitilille. No kun Opapa osti avikan, niin mä luulin, että se oli osto. No niin, opapa. Onko se tehnyt mitään muutakaan oikein tässä pelissä tällä hetkellä? Opapa on äijälä dissaa. Pakko. Mitä? Miks mä en osu? No voi bliet. Good exit frags. B doors and CT. Not one pushing long. Äkäs. Behind you guy. Äkäs. Superäkäinen. On. Rodore. Tää Glockikin on kyllä niin äkäinen. On Vietettäs tosi oikein. äkäinen. Tää häviää Teronen. Ei häviää. Tää pelasi se pistoolirinkin niin hyvin. Tää profiilikuvakin on niin idioottimainen, että mä kuvaan iso rislike. Ei mitään teet. Tosi tactical. Jos tää saa tän, niin mä oon onnellinen. Ei se saa. Mm. 30 seconds. Oi! On. Ei se oo suunnitteleva. Ei. Take AK. 10 seconds, man. Go! Jos tää oikeesti saa tän niitä... Joo. En ois susta uskonut. Meidän vanha... Mikä tuo nimi oli? Opapa. Apapa. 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 Kärisee noin pahasti. Isosti. Se on meidän Meillä on top 3 fraggeri. No niin onkin. Eikä oo VG-botta. Onneksi meillä on aina viskaa. Niin mä katsoin täällä, mä ässättelen. Meillä on 4 bossia. No, mä smokesin tuota... No joo! Varmaan se mut siitä ampuu. Hapitsu Oli. pongattu keskustassa. Terveisiä. Apitsu. Meidän kollu matikaup heti. Jaa, Tuli Pekka meidän logoryhmän ilmoitus. Up, B plat. Kato. Näytetään hienoa. Tuo oli hieno. Näinkö mikä clock? Oli kyllä aika nätti. Lol, juu. Job. Sure, coming from behind. Vasemmalla. Can Siellä... somebody fucking watch long? Jos sillä ei kon sillä oikealla jo. What? Toi meni muuten niin läpi.
Joo. Menikö se vähän niinku läpi se kuti vai mitä tapahtuu? No vähän läpi meni. Meni vähän läpi. Joo, sellaista. Welcome to the Cisco. Oliko kaapujäbä? Jahas. Belle jäi. Äkäs! Go B, guys! Päästä, Riina. Big full clear. Opapa pistelee. Full control of Kalu. I'm coming with. I will die soon, I'm low. One box, booby, booby. Maybe guys. window, I can't watch window. They're probably close. Door. Paska spotti. Mä inhoan pelattaa. Opapa go tunnels. Jees. Ja toi viskaakin on tossa niinku, tosi hyvässä spotissa. Oi! Easy. CT! Opapa pistelee. Ja mikä tulee sitä midi... Sitä... Easy! Se tyypi. Full control. Good. Superfood, uusitko mä äsken? Superfood. High definition, Fat kid. Roger that. Näkö mikä on Tessus-oppi, oli kyllä yköistä päihin. Se tuntuu vähän, että joku puskee midiin, Belejä. mutta ei puskekaan. Koitti tulla hakkeen, Kalle pysäytti. Jahas. Kalle jysäytti. Good job, Perinho! Oi joo! Tuo oli suoraan niinku jostakin röllipeli. Uhuhu. Oh god. Oispa nähnyt, se oli niinku jumping no-scope päin. Oliko se niinku millin päässä vai? Häh? Oliko se niinku millin päässä kyllä vai? Ei se En kauhean mä- lähellä ollut. Mut se on semmonen flikki no-scope, ihan monster. Mut se oli silti Uhuhu. Super Mario! Me ollaan täysin valoissa. Otin peräti 11 damakea Geaklux otin. Why do you block yellow? Why the fuck would you do that? They're pushing short! Green! Nice. Melted the yellow, you are fucking doomed. Doom Perinho, how it feels? Alright, Feels bad, man. Alright. Fucking. Trump. Orange. Aha, orange. Haha. Kato, nyt lähti Van Dappi. One dab. Van Dappi. Took off your fat kid free. Shit. Pilse. Nilname. What? Chris Nilname orange. Galu. Sirius? Question mark. Tuo olisi voinut sanoa tuo suck off your fat kid friend, niin silleen he's not my friend, he's my brother, my friend. Hehe. Kissa pois. Onko Aapo Ranterin koveet? Mitä? Onko Aapo Ranterin koveet? Ei. Tiedätkö kuka se on? No Iirun pikkuveli. Mm. Mä yksin näistä silloin kun me pelattiin samassa joukkueessa.
Pelasitko sä meidän kanssa samassa joukkoon? Joo. Etkö sä muista? No en. Siis se... Kyllä mä tiedän, että Irnassa pelattiin semmosia joukkoja. Siis pelas sekin siellä. Pelas vaan. Pelas. Ihan hyvin onnistuu tää hyppely tässä. Ei tarjoo. Flashing city, what's up? Plus, Mid scout. Good stuff. Mä plänään tämmösen tosi hyvän plänin tähän. Aita moloa tuonne. On, jos sä sanot tonne. No, my eco frag. Meikä haluu... Kato tää... Tosta kunnon killsteal. Ei. Plus straight otin. Ennen se oli lähellä ampua sua. Et onneksi. Möneilevän kalustat. Skaalu, suks, jees. Orange. Mä haluan tietää mitä tuo meinaa. Yeah. Drop. Hotta ei ollutkaan vikaruni, eikö onko tää? Koska taisin vahingossa ostaa Negev in. Mistä käs veremade? Mulla vain. Oho. Oho, minus 96. Where is he? In smoke? Jees. Näinkö mikä totti? Oh. Joo näin. Oli Ihan monster. kyllä. Eikö on tää vikaruni? On. Joo. Kattoin väärin tosta. On pää. Oho, opaapa pistelee tosta. Tällä you should go ei. No, Or no. Joo, ota vaan se scoutti sitä. Mä ajattelin, että siinä olisi ollut Aako samassa, mutta ei se ollutkaan Aako. Mistäkäs veremade? Näin kommunikoidaan venäläisten kanssa. Mä muuten kirjoitan ton kohta kääntäjä. He's in city. Aha. Sit pullia. Testis Google kääntäjä. Älä missä rune meille! Ei! Opa paju! Good player. No, Ei sillä aika. Lähti se. Venäjä. Kalu, kerro lempinimi Orange Verbo. Tarkoittaa, että... Kalu kerralle. Onko se alattu kerrankin tätä orange mokoa? Kuin siistii. Mulla oli parempi paini kyllä ennen, missä mä poistasin. Kalu STF. Onko pakka? Kalle, mennäänkö me B:lle? Mennään. Ei. No ei sitten. Ihan bliet. Negatiivinen. Ei tuu ikinä longille pisarun. Midis on 2. Tyykas, triikas middle. Short. Oh, bliet. Yeah, they're all here. 3 guys short. Oh. 4 guys short. All guys short. Many people short. Jees. Miksi ne ei liiku? Has. That's it. No niin, Kalle, tää on sun. Näetkö mä oulasin tuon ykösen? Gubi. Joo, se menee päälle. Missä ne menee vielä? Tää on muuten editoittu, mä kuulen Joo. käytäväksi monta keksi. Nice. Niin tosta plänää vielä. Tää. Plänää tunneleille. Ei plänää nyt, se plänää sinne nurkkaan. Se on backsideilta. Eikö siellä... Oh, joo! Eikö plänää se tunneleille, joo. Mega min. Kaluker. Oh god, joo. Vois. Nyt mitä? Kalu kerran lempinimi Orange Hair, voiko? Kovaa.
videopelaaja. Long asut. One shot. All mid. Kato nää one dabit. Short. One dabit. Short. Two shot. Are they coming short Perimio? Yes. Gonna be. Long 1 HP, 1 HP long, 1 HP long. Guys. Oh. They're plants gonna. Good job. Good chef. Kato se hyppää tuolla alas, se hyppää alas. Yks on lovi kun mikä? Koeta vaan seivassa skaatti ja turhas on mennyt. Ei, kyllä minä menen. Etkä. Kyllä meneekään. Ei oo kittiä edes. Niin, eikä oo aikaa muuta. Jees. Saatka taitoja. STFU kid. Kato kun me jättää tässä exit frage. Tärkeet. Miksi koutissa otettiin te jump shottaus pois? Ha, ei oo. On otettu se pois. Eikö oo? On. Et se os. Ei heitä meikille des. Sulla on 2. Miksi sä sit molotuvin? Oliko tärkeä? Oli tärkeä. Why? Why do you buy? No, ei se mitään. Osta säkin. Never mind. Oh. Fuck. No osta nyt. I guess we No, I guess. Totta, meikä pitää hetuin tuolta. Kato, mä sanoin. Tärkeä. Mikä pyssyllä on? Siinä oli vissiin avi, en mä tiedä. Ja bi. It's B. Oi! No scope. No niin, jep. Katsotaan. 1 pyyntö. Älä kuole. Ja sit menee delaamaan. Osun! Ei ookaan. Kui huono voi M4 olla? Tuo kuulostaa oikein siltä nerf-pyssyltä. Sillään tun tun tun. Oikeesti? Näinkö mä kaasasin? Joo. Mä 3 lihasta tuossa. Mä osuin siihen 5 kertaa. Paljon sä teet? No varmaan, mä tein 56. No niin. Hyvä pyssy. No, No niin, taas on tulossa tänne vaan. Joo. ihan hyvä dunnu. Ihan epäreilu tällä. Ihan epäreilu puolet. Joo, sellaista. Meillä on yksi Ville, se forse koko ajan, että se pystyy statseessa meikä yläpuolelle. Vaihda tiimit, ei pysty. Me ei Liet. beamilla, hihi, ei beam. Vielä milloin oot väki? Ai mitä? Milloin oot väki? No kylläkään ne tämän vuoden aikana tulee. Sitten kun menee motiin kokonaan seassa. No niin, älä liity oikeesti. 4 väkit. Onko sä hankkinut 3 väki? Joo. Miks? Ei kun ei kuotapa, mä mietin nyt. 1, 2, 3, 4. Se olisi ehkä 5, en mä oon varma. 4 tai 5. Viu heti ihan ok smokella on kirjoilla. No niin. Älkää kuolkaa. short. One is low. Don't die. Tän. Ai, B on vapaa. Bomb down. Nois. Coming to A. Yksi saattaa olla täkätty. Voi bliat. Nyt I'm going to the yes. CT ja short ja saitte. Joo, mitä teet tässä tilanteessa oikeesti? Kaverit, te voisitte olla vähemmän niinku kuolemassa koko ajan. Jos mä saan pyytää. Fat kid. Ihan viikkosen vähemmän. Fat kid, yes. Tykkää lihasta lapsista me on. I'm not fat.
Oho, ja siellä on tietenkin A-snipu. Nyt voi puskea äkkäyksen reloadaa sieltä. Kaveri veti full valuista meikä. Vetää vaan, joo. Ota mä voitaan Romeo Stonelle ja Mie jäätävillä 5. 1-72, nice. I think Yes. last long. Meidän opapallaa shotgun, me ei vähän hävittä. Opapallaa P. Viska pistelee. Viska pisteli. Easy for viska. Leitä pyssyä ennen kuin teet mitään muuta. Ei mulla oo rahaa. Ja näkin on. Someone. Opapa. One sec. Okei. Thanks man. No problem. Viska on ottanut fraggia, kun sä saat auttaa. Ja sä oot motivoitu. Musta tuntuu, että niillä saattaa ehkä olla aikaa, kun ne osti tai jollakin ehkä ei saata olla kovin paljon massia. No joo, ne osti autosin kaikkea, niin ei niillä oo. On niillä kyllä aakot. No niin. Maybe B. Mid. Something. One in the box. Tunnel. Mulla ei yhtään kammaa aloin kyllä. Tunneleista kuulemma. Joo, sieltähän tulee! No joo, Oho! Se oli muuten vahinkolaukauksia. Otti ekofragit, niin. Mä tähtäsin yhtä pelejä ja ampuin vahingossa 3. Vahingossa, näin sattuu aina välillä. Tässä pystyt anteeksi niiltä. Miten kirjoitetaan accident? Accident. Accident 6. Silleen kirjoittaa. Accidentiksi. Sorry, saa accident. Se pitäis anna. An accident, jees. Minun ekofragit! Mä tuun muuten stiilaan ne täältä. Kaakeleita! Noniin, sinne meni sekin toive. Mun ekofragit. One tunnel. Yes, with M4. Oh, timing. Are they going B? Yeah. Vika low-vervissä. Joo. Joo. Mä oon 50 low HP. Go B. Blue. Take pistol or something, please. Go B. Don't joke. Blue. Hello. Mitä tää sininen tekee? Mitä teet? He's beside. He's beside. Hän on B sitten. Kuuliko? On. Joo, mä kuulin. Mä sitä biisin. Näkää. Tässä Hyvä sitten ei oo. info Ville. 3,5/5. Mä kuulin siellä yhden stepin. He's beside. Ihan vaikka. Niin eiköhän me voiteta vain tää. Meikä sai liian vähän ekofrageja, niin ei pysty ampumaan näin. Se tunne, kun ostat vahingossa Zeuksen, kun piti ostaa pommin purkupakkaus. Aina paha. Feels bad, mon. Mä haluan vaan yksi sitä longia, että se tulee tänne maariin. Mä tuun longi. Heillä se vielä Hei. sokeenkin. Kalle, tuu tänne. Tuu autolle. Mä boostaan sit tänne. Tästä sä boostaat mut. Käyn nyt. Älä nyt kyykis siellä. Omat Älä päin. viiku. Ja voi autosniperissa. No oho. Good job, Viska. One Xbox. Go B! Blue! Voi bliet. Mä muuten otan ne tästä. Long is full control of Kalu.
Kiva jos näkis nää armojen leikkiä. One mid. Feeling lone. Joo! Siis se tuli ja hyppäs. Mid. Ei kysely lupia kauheasti kyllä tossa. One house, one house. Long, long. Long. Lonkkua. No niin, tää... Sinne kyllä hoitaa tän langin. Kato nyt. Mikä kuinka ammattilaisella tää AV. Yeah, no. Mid-rinjo. Go A. Goat mid. Orange. Sure? Oho! Mulla nyt vähän kyllä alkoi lagaamaan. Ei noussut pinki kuin 200. No se on aina helppoa. Can you drop me? Piska. Can you drop me? High definition. Juu, lue kai. No nyt, Päätään. nyt tää kyllä alkoi vähän pätki. Ei ku, hei mulla pätkii tää ihan sairaasta. Tai sitä nettiä nyt oikein törki. No niin. Voi tulla parempia minä talossa. Close mid. Xbox. Miksi ei vois olla vaikka PlayStation? Hehehe. Ebun. Ei vitsi, mikä vitsi. Se on ollut aikoja alusta asti X. No kun minä olin nuori, niin arvan pitäis olla Probably tunnels. mun ekofragi. Yeah, sitting in this farm on 72. He's one on next to. Kato tää. Kobe. Naista. Näkisipä tuo opaa vaikka aamulla. Miten se on näet lopussa kerran? Ai se vähän pääkkiä. Niin 72. Kato. Fuun. Maybe long. Kalle, kato nää POFit Crossing tulee. Kalle, kato tää. Oho, nyt vähän pätkii. God of them is one net. Älä käräytä sitä omaa. No nyt. No eihän ne... Mä Tämmönen. menossa B:lle. And I'm 100% Paljon ne sure. lagaa. No pikkasen lagaa. Herra 80 pingillä ja silti kippapii niinku mikäkin. Time. Plain time. Long. Nyt lähti... Kato tää. Meikä vaan tää pääsee sieltä. Deny the bomb plant. One dab. No time anymore. No time. Look at my dab. Don't die. Galu saa ensin tappaa pikkasen maailman tänne. Nice. Ei lagaa Ei. hirveesti. Sure. Ei lagaa hirveästi kyllä. Ne lakas niin hyvin, että... Ostas pistooli, et voi droppaa sen. Viskaa, my man. Someone drop me M4. Danke. Beatboxer. Our autos single player. No voihan bliet. Dead. Se on Oi! Illeks sä katoo sitä? No kun en mä oo siellä. No, Papa, why didn't you watch it? Why don't you watch it? Voi bliet. I'm coming home. Kato tää. Low HP. Ja sit mä kato. Kobe! Ennenaikainen hautaaminen. Yes. Oho. Nice. Viska, this is yours. Round. Oikeesti tämmönen intoa papan piikki, jos mä hävitään tää. Siis se kattoi sitä longia, sitten se lähti pois ja meikä heittämässä sen naattia, sieltä tulee kaveri ja peittä, mut ihan sataan ollut. No niin. Miten tämmöset kaverit voi edes pelata? Aika timing. Drop some go. Hide definition. Miksi se pelaa nää huonolla MNL? Kalle mä tuun sinne longille sun... Ai se nyt sieltä meillä Mä on. menen tunnel. Joo mä. Don't push. I push. No niin. Tietenkin. Sinä heti ekana menossa sinne. EVV. Who flashed me? Blue, you fucking flashed me, dude. Mä
kuolla. Mä menen kuolla tämän huoneen kanssa. Enkä täällä pysty pelaamaan. Herkkys. 2 mid. Mid. One box. One more. Minus 28, going to peek mid. Nice. One box. Ei paineet. Negative. Pomppi loweri. Ja mulla ei oo flasher. Okay, maybe I should just go CT and yes. Die. To drop Perinio. Mä toivon, että mulla ei just ole sillä lakaan, kun mä näen sen. Helpot pois. Heitä mikäli manner. Tai heitä mikäli avikka, niin mä voin hoidaa sitä langia paremmin. Joo. Takaa. Miltä on tuntunut Heidelberg? Ne on droppannut mulle 3 runia putkea, nyt ei rahaa. Nyt. Kalle, musta tuntuu, että mun netti lopetti toimimisen. Musta tuntuu, että mun netti lopetti toimimisen. Joo. Ai no niin, Nyt hei, toimii, kato. nyt toimii. No niin, jes. Mä olin nähtävästi niinku aale. Joo, siis mäkin varppas tänne. Mä olin ihan vasta niin omassa One shot. tuossa. Ei, ja nyt tää... Clutch, guys, clutch. Nyt alkoi pitää semmoista settiä tää netti, että... Ei! Minus 90. Minus 90 sillä. Hyvä. Ei paineita, tää on sun. Joo. Kalle. Me seivaamaan. Joo, vois. Ootat ne puskee sut. No en. Ei se mahdollisuus voittaa sillä. No niin, tosun. No niin, tää on hyvä. No niin. Se on sinne backsidein, mä tiedän se. Nice. Ei, nice try. Ei riitä. Mikä on, kun ei taidot riitä. Joo, se olisi ensi Millä mä videoon. häviin mä pelaan. Moro.